Ja tällä kertaa me keskitytään sikaloihin. Meillä on kuvamateriaali 30 sikatilalta. Tämä kuvamateriaali aika selkeästi osoittaa, että eläinten kärsimys kuuluu edelleen suomalaiseen eläintuotantoon hyvin vahvasti. Sieltä oli tosi paljon sikoja, mitkä oli jollain tavalla vammautuneita. Eli sijoilla oli jonkinlaisia erilaisia haavoja, koska ne oli tapellut, koska tilat on ahtaat. Oli poikkipurtuja, häntiä ja muuta taisteluvammaa. Sitten oli taas osalla niin tiloista oli sellaisia sikoja, joilla oli myös jalka katkennut, mitä ei mitenkään hoidettu, että ne oli siellä vammautuneena siellä muiden joukossa. Ja yleisesti ottaa se, että vammautuneet oli aina kaikkien muiden terveiden joukossa. Myös kuolleita sikoja oli siellä elävien joukossa, eli niitä ei ole millään tavalla siirretty sieltä pois, vaan sieltä oli vain jätetty sille kuolemaan. Ja siellä näkyy semmoista stereotyyppistä käyttäytymistä, oli paljon sieltä söivät aika kaltereitaan, tai muuten oli tosi apaattisia, koska niillä ei ollut mitään tekemistä, koska tilat on niin virikkeellisivät, että siellä ei ole. Sieltä ei pysty käyttäytymään luonnollisesti noin huonoissa tiloissa. Kuvamateriaali on poikkeuksellisen tuoretta. Se on koettu 2 kuukauden aikana syyskuun lopusta marraskuun alkuun saakka. Me toivomme, että tämä kampanja nostaa julkiseen keskusteluun vihdoinkin sen peruskysymyksen, miten me haluamme tästä yhteiskunnasta kohdella eläimiä. Ja onko se enää oikein, että eläinten elinolosuhteet ovat yksittäisten sikatilallisten tai viranomaisten käsissä? Vastuun aika on nyt. Ja